Hyvin sulle ja huomenta ja varhaista vuorokauden aikaa ei tee kenellekin. Minun nimi on Ave ja velinimi on Fallout 4. Tänään mennään Fallout 4 läpi. Tasolla 36. Shoki Poslido. Joka edellisellä kerralla liittyi jäseneksi tähän valtion rautatiet yhtymään. Täällä tykätään istua tuoleilla, niin kuin näkyy. Se on oikein yleinen harrastus. Toinen tuolissa istuu. Sillä on ihan kynäkäjässä. Ei se mitään oikeasti kirjata, mutta se tykkää esittää. Aika paha skolio se näyttää olevan. Ei siinä mitään. Lähdetään jatkaa toimintoja ja touhuja. Tästä paikasta nyt ei ihan älyttömästi saatu irti tällä haavaa. Se antoi meille jonkun tehtävän, mutta ei minä kyllä ennen muista, mikä se on. Meillä olisi pitänyt se joku värkitin laittaa sinne luikuttimeen. Ja sitten vähän oli, että tässä demoni. Niinpä vain. Kun sillä oli sillä, jollakin olisi joku härveli ja jotakin. Mutta tuota... Musta vähän tuntuu, että painetaan hittoa täältä. Tämä me täällä tehdään. Tämä on ihan niinku tylsä paikka. Joo. Totta kai. Sen takia meillä on kamera. Always being watched. Fingers laundered. Miksi sinä nukut täällä viemärissä? Agentti. No. Olisikohan neille jollekin pitänyt kertoa, että meidän leireissä on yleisesti aika todella paljon paremmat oltavat kuin tuolla. Siellä on ihan kaikkia tykkitorneja ja kaikkia ja muurit ja oikeita kunnon sänkyjä kaikille ja puutarhoja ja ajanvietepaikkoja, radioita ja telekkareita. Viisasana. Tää on oikeesti viemäri. Tälleen kyllä teet tällä peukuttimella mitään. Ehkä puukuttimella voi tehdäkin. Tää täällä pessii ja muhkii. Kyllähän tää on sen näköinen osasto, että täällä ei mikään hyvää asu. Hän kokii aika epäilevästi suhtautuu tommoseen vyötärövästi sontaan. Ei ole edes radioaktiivista tai mitään. Lähtökohan vaan niin joku demoni tuolta hyökkäämältä. Pahilainen. Tai kahilainen vielä pahimmassa tapauksessa. Se, että mitään ei kuulu, huolestuttaa enemmän kuin se, että jotain ei kuulu. Siinä ei kyllä mitään järkeä, mutta tuntui hyvältä sanoa se. Shoki purista rystyset valkoisena puukkoa ja hiipii. Tunkki. Saatte pitää. Security's too tight. Too tight. No ei se ollut kyllä lukossa tämä ovi ainakaan. Entä tämä? Sitten kun mulla laittaa siihen the code. Unlock. Ei tarvinnut. Jep. Noin vain. Läks. Mihinkähän päin me ollaan tänään menossa? Mulla ei ole sinänsä oikein hajuakka, että mikähän meidän niin semmoinen prioriteetti tällä hetkellä on. Tietenkin tuon ratatieyhtymän kanssa niin voisi ehkä pitää katsoa vähän QS-logian varalta ja muistutella itselleen, että minkälaista ei joutu maahan oleeksi. Mitäpä teille? Onko elämä pitänyt teistä huolta? Muistatko kysyä toisilta ennenkin välillä? Ei siihen tarvitse vastata, mutta mukavaa on, kun kysyt. Jotkut asiat vaan on semmoisia. Tai ainakin jotkut ihmiset. Kahtokeudet. Tuohan se kyllä pitäisikö tarkistaa, että mikä tuo on tuo laivahomma. Jotenkin ei semmoinen munkin island fiilis ole kyllä nyt ollut. Enemmänkin vähän niin tämmöinen skifisti. Tuossa on täällä kaikkea jännittäviä ja jänniä asioita ja jännä. Tästä tuli joku takaama Dot Sourcea, kun palattiin aikoinaan paljon Rauniossa pulttilukon kanssa kökki.
Change. Change. You gotta have shotgun shells and chains. Onkohan me käytä tuo veneen kyytys? Tuo vene näyttää siltä, että täällä oli varmaan joskus se nallekarhu, mikä me pelasti. Täällä oli se. Miten se on kiivennyt takaisin tänne? Joku jättänyt nallekarhu. Nyt se pääsee uimaan lopulta. Sieltä se ei kyllä tule ennen takaisin tuolta. Perkele siihen koske, saatana vie. Saatana. Ihme demoninen nalle, saatana, yhtäkkiä ilmestynyt takaisin. Niin, katsotaanpa nyt, että se on kuppa tee, puttu, puttu, puttu. Raiders of River Beach Station, all bird. Tässä käy nukakola keskuksessa. Meillähän on vaikka mitään hauskaa. Meet the captain. I need it. I meet the Virgil in the glowing sea. Sinne tarvitsisi varmaan semmoisen niinku tuunatun voimaharniska. Meillä ei varmasti ole mitään saamaa, että mitään science-perkkiä, että me saataisiin tuunattaa sitä vielä vissiin. Ei kaikki lähellä. Ei meillä ole pahalla soki, mutta siis se on vahvuus, se tiedä. Joku semmonen, tai sitten meillä on se säteilysuojapuku tai joku vähän lääkkehiä ja muuta, niin se varmaan tapahtuisi. Mutta voimaharraskaan ainakin pitäisi saada aika vähän suojat, ja siinä yhdessä ehkä onkin. Ja niin, tämä oli kans siinä Fedule Hall, mikä on tuossa lähellä. Holio. Cornholio. Eikö se edes antanut mitään tekemistä meille se? No. Mutta se oli ainakin se halli tässä lähellä. Holl. Lätähän seikkailla. Siitä tässä on kaksi kuitenkin viimeksi. Ja ensikäisellä. Varsinkin ensikäjeissä ja oikeassa ja vasemmassa käjeissä. Miten olette selvinnyt nyt, kun olympiakisat loppu? Onko tullut olympiamasennus? Onneksi setärefleksi tarjoaa päivittäin ihan niinku... Sanotaan semmoista niinku... Reagan-tason viihettä. Jackpot. Miten se tuli etuovesta? Etuovella. Onko nyt vähän ruoka? Yhtäkkiä tältä se tuntuu, kun on vähän ruoka. Tuntuu hyvältä. On kevyt olo. Pimim täällä raunioissa puukko kädessä ja etsiskelen hieman rosmoja puukotettavaksi. Katsotaanpa löytyykö joku. Voi että. Hiljaista on tänään. En tiedä miksi sokilla olisi tommonen ääni, mutta jos se olisi tiettäkö V-tubettaja ja tekisi tämmöisiä pukutuskonsovideoita. Sillä varmaan olisi myös semmonen V-tubettaja ääni. Olipa. Miten mä kiesin takaisin etuoveen? No kyllä nyt on. Kyllä nyt on taas. Vajatettu olo. Mietitäänpä, me ollaan... Ohjana on tuolla vaan. Aha. Tässä on panssari varmaan päällä. Voisi niinku edistää meidän niinku selviytymiskykyä. Ai niin, tämä olisi pitänyt heittää jo roskiin. En minä semmoista käytä. Tuota voin käyttää. Kypärää. Osan tämän jalakkaa. Ennenkin minulla tulee uusia kypärää. Oli se anta 7. Batting helmet. Jaa. Mikä vielä puuttuu? Kroknan kosta. No niin. Laikaa se puukko ja purra. Älä vaan arvostele siinä kun. Minä olin se, joka pelasti sinut koululta, joka pääsi täysin yllättää selustasta. No niin, mitä mä olin miettimässä? Pohjoinen, länsi, etelä, vatila. Joo, mennään tänne.
semmoinen on haisuni nokka. Nokkani haisuni. No, mikähän poika tuo? Komio pytinki Hermanni. Onkohan tuo se... Mikä tämä on se mutantipoika? Trinity Tower. Boston Venus Ward. Trinity. Tämä on kyllä yhtä se paikka, mihin meillä piti olla menossa. Mikä tässä? What? Who's there? No, try and hide. Found you. Vaan ei jäljitetä sokia ja piilotella tuonne rakennusten välleen toisiaan rakennuksiin. Planeelihalli. Hoppihalli. Mikä heto on? Erser tämä on suunnitelma. Psykopaattista suunnittelua. Paket heti. No green stuff here. Missä se meriisi? Tuossa on yksi ainakin. You can't hide forever. Can't see a damn thing. Tuolla on yksi. Takaisin varjoihin. Se on soki posli. Eikä no tämmönen varjoihin. Varjo on soki. Ja soki on kuulunut. Soki on myös elämä, mutta... Siitä ehkä myöhemmin seksessä. Oho! Tämä oli kovempi. Hän pääsi puraan. No. Siihen asti ihan hyvin. Syöhän vaikka vähän pullo. Sovii se tapahtuu. Pulla lullalla. Mutantti pullalla. Smoke weed every day. Oho. Se oli joku legendaarinen. En tiedä, kannattaako sitä puhuttaa. Se voi närkästä. Hänko, mitä sä teet? Mitä? Human, human, human. Got a treat for you. No blood to spill today. No blood. Täällähän on kaikkia hienoja. Kids shirt and jeans. Mikä paikka tämä on? Tää on flaneelihalli oikeesti. Tässä on meidän kaikille leiriläisille niin kuin sivistymät vaatteet. Rasvana jakeet. Ei me semmoista haluta. Jäkki makuupalat oli kyllä 90-luvulla kova. Kato. Huh? Osaanko me käyttää ovia vai mikä tämä on? Ruppuutte ruttu. Ruttu. Can chimes or cannot? Sori, supermutant. Ei kannata mennä yksin pimmeet. Taskuvalot heiluu niinku. Oho? Like a grenade went off in here. Night video combat sniper. Onpas kifisti sen näköinen.
Nyt kun ei ole ruokaa 7 miljoonaa kiloa, ne pystyy poimimaan vaikka ihan oikeasti asseita ja kaikkea tämmöistä niin hyödyllistä tavallaan ja sitten myös koiran ruokakulla. Oho. Ja sitten uusi terä. Katsotaan. Vallankumousajan terä. Lamake 32. No, ei ihan Big Ben's Bladeille. Tuon kompastelen filmi olisi halunnut laittaa johonkin semmoisen ase, tiettikö semmoisen telineen sen näytille ja silleen, mutta ei se suostunut menemään mihinkään. Siemen hat. That's what they called me in high school. Montakohan tuolla on tuonut se legendaarinen. Se siitä. Ei hitto, just tästä nähdään. Ja niin kuin ne nyt saattaa keilata välillä ne vihollisena, unohdin tuon. Mistä se on? Katsokohan tuo. I guess you could call that Brian. Tämähän on Lies of Beast, se yksi meistä. Pray for mercy. Niin kuin, huusiko se niille omille tyypeille vai meille? Ei siinä olisi mitään järkeä, että se meille huutaisi. Mehän ollaan niin kuin aivan täysin voitolla tässä tilanteessa. Supermutaatit on kyllä myös semmoisia, ne on niin kuin pikku vauvat, että niin kuin järjenjuoksua ei aina niin kuin tavoita. Niin kuin huutelee vain satunnaisia asioita ja kuolla. Niin kuin, mikä juttu tässä on nyt menossa? Mikä siinä on niin kuin ytimenä siinä? Mikä sun motivaatio on tässä toiminnassa? Ei voi tietää. Yksi vaan niin olevinen vaan niin on. Eikö mä oon ollut olemassa niin vähän aikaa, että meidän jossain muodosta on mitään kovin monimutkaisen konsa. No niin, mutta... Meatbag. Nice to meet you. Bag. No missä ne huutelijat nyt? Tulukohan omalle pihalle huutele. Kuulostaa ihan meidän yläkerran naapurille. Oviaukosta. Puhutti selkeä. Ne oli luutanut ennen kuin osui korruksen maahan asti. Tämmöstä se on elämänä. Hello, sir. Säästyy hyvin luoteja tässä ja lihaksi. Likainen hukki. Free money clothes. Handcuff drops. Niin kuin lattialla viitavista. Tuo on vähän niin kuin installaatio. Soki on myös installaatio taiteilija tavalla. Hyvä yritys. Niin kuin mekä... Ei mukaan näkisi noita jokkaista. Mitä, ulosko tää on? Ei sitten. Sit down. Let's talk about it.
Turha laittaa kommentteihin, että en olisi mukaan kahtonut oikealle äsken nähnyt, mikä siellä pilkistä. Broom, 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 broom. I want you in my room. Hancock säikäyttämään. Just oli valssaamassa minun uuden luutan kanssa. Hei, älä istu sen päälle. Nyt kun se on häpäissyt sen, niin minun pitää vielä se keitettäväksi. No, onneksi se ei nähnyt tuota taskulampua. Tai tuo. Sinun viholliset ei oikein reagoi tuohon lampuun. Mikä on silleen niinku peliteknisesti ymmärrettävää, että ei pakoteta ihmisiä alle sokkeita iso osa pelistä, jos ne valitsee tietyn tyylin pelata, mutta sitten toisaalta on myös aika epäintuitiivisen tuntusta, että sillä on tuommoinen Xenon-lamppu tuossa käsivarrassa ja vihollisesti. Mikä se oli sinne 3 metrin päässä? En näe mitään kyllä. Hyvä, yritti lapio naamioitua. Että olisi päässyt mukaan. Hyvä yritys, mutta oli jo huono yritys. Onko täällä oikea harja, missä ei ole. Oikea ämpäri. Onko tuolle ämpäri päähän? Vaille pipo päähän. Ei, mutta rupee kurkisteleen korvan takana tollaan ärsyttävästi. Falanen, falanen ihalle. Hyvä kun kaikki. Joo vai? Ai niin, meillä ei ole sitten sitä voimapukua, että me voidaan vaan hypätä 7 voltilla kerjin piruetti ihan poikas alas maahan. Kyykkyelleen PK-roll ukemi. Niin pitää etsiä joku kissamainen tie alas. Liimata voileipä selkään, että tippuu jalolle. No. Lattahan vähe. Mitä tää on niinku Elden Ringistä? Ai niin, tuolla on se Grasshopper. Kattokaa, että ihan niinku olisi Leindellissä taas. Ai niinku eihän mä pelannut sinne asti. Spoilereet. Hancock on se kyllä niinku hitto. Se on kyllä tommonen, että niinku yrität ottaa jostain kuvaa, niin se on kohta. Ai mitä? Sori. Mä menen pois eestä. Eikö sä oot pahemmin eessä? Ja me kaikki tunnetaan ainakin yksi semmonen kaveri. Jokkain. Todennäköisesti usein. Oho. Se ei ollut tarkoitus, se ei pitänyt kuulla mitään. Jos se on täällä katolla, niin puukosta tulee kyllä niin, että heillä. Mistä se mölisi? Tuollakin voi olla ampujia tuolla. Spoteil. Katsokaa. Builded Grasshopper. Gold Glass Copper. Buffington Boathouse. Eikä tämä on South Parkista se yksi jouluha. Todella vastuun. Miksi tämä kupoli on metalli? Lissää mikä se on? Se pitäisi olla mun mielestä Japan. No niin. Missähän se mökkäsi se mutantti? Ja miten me päästään alas tätä ilman, että me taitetaan niska tai mitään muuta tärkeitä niveliä kehosta? Voinko me vaan niinku puukottaa alas tiemmin tästä? Ei ainakaan näin korkealta. No suorastaan kerjää tuolla niinku tietää tapetuksen hengiltä. Missä ne kivit tekevät? Ui, puuto pitkihän me päästään alaan.
Tämä katsoa, ettei hypätä suoraan mutantin niskaan. Tästä kyllä lähtee kova ääni. Olisikohan mitään hiljaisempaa reittiä? No niin, Hancock ei osannut tässä pitää housuja jalassa. Anna se paljastaa. Ei just se. En tiedä mikä sen räjähti, oppuko joko sitä singolla ohjelma. Oli se vähän huonossa iskussa sokia tuossa kohti mukaan. En ihan kerinyt paikka tästä. No. Nyt mä tiedän, että se on vartija tässä portilla. Mitä me tehdä? Ui satana, Sinko ajoi tuossa vieressä. Sehän se selittää mikä se... Hancock kerjää taas luotio nahkas. Onneksi meillä on niin hyvät refleksit, että en ampunut sitä edes kovin montaa kertaa. Puolen lippaan jälkeen alkaa tajuta, että tässä ei ole jotain tuttua tässä hyvin verisessä ja ripallisessa kaverissa. Jos kuvittelisi sen ilman noita tuhansia luodinreikiä, niin sen saattaisi tunnistaa ehkä yksi tutuksi, kun saisi vaan päähänsä. Hoho! Hoho! Halleluja! Mikä se siellä? Mikä se siellä? Arvaapa mikä se poksaa. No muhutaan. Mutanttihan se poksaa. Oh-oh. Jossa on koira. Näin koko. Se oli tämmönen taviskoira. Oho. Sillähän oli hyvät muut. Elävä. Alfa siinä. Rupia yhtä alfailla. Se tuli vielä päähän. No, ei tiedä jos ei sitä oo. Surullista. Surullisia asioita. No niin, mitä me tehtiin, jotta tehtäviä me saatiin kirjat Grasshopperista, en muista yhtään kuka sen halusi. Read food for the Grasshopper. Old note from the inside the golden gilded gulded. Food for the Grasshopper. Jännittävää. Shemdron made it May 25th. My brethren and fellow grasshoppers fell in year 1755. Early in the morning by a great earthquake by my old master above. Yeah. On the banks of the Charles, where forever rests Master Shem, there one can find a life's worth. Banks of the Charles, where forever rests Master Shem! Okay. Find Shem Drown's grave.
Ai niin, ja sitten mikä se olisi toinen? Oliko se joku näistä? Mun mielestä jossakin County Crossing. Joo, County Crossing. Se oli siellä pohjoisessa se yksi paikka tuo. Kolle. En tiedä kyllä kannattako meidän sinne nyt lähteä. Meillähän oli kyllä tuonnekin tämän kaikkea. Ai niin, ja täällä oli sitten se niinku ihan niinku täysin niinku uusi kaupunki kokonaisuudessaan. Tämä me olisi nähty ennen. Kuinka monta tuhatta kaupunkia tässä pelissä? Varmasti tuhansia. Ainakin tuhansia. Sanoisin, että ehkä kymmeniä tuhansia. Kuulosti miljoonia. No. Sitten. Syömään vähän evästä. Tässä meillä on tietenkin jonkin näköinen päätös siitä, että mikä seuraava. Seuraava eväs on mitä syy. Ribeye steak. No. Reveal spears. With the captain. Se oli kyllä lähellä se. Mutta se Glowing Sea myös kiinnostaa, koska se veisi vähän niinku kokonaisia asioita eteenpäin. Mutta se on täällä ainakin jossain täällä hiis. Nati Police Department. Se jatkuu tuonne heti etelään vaikka kuin pitkään. Vätähän vähän tuota rantaa pitkin etelään kahta, mutta mihin asti se oikein kanan kussi. Hyvä. Päivän aikaa lakkeroinnin liikenteessä. Okei, mukava. Nähdään, ettei me jotain. Ei hirveästi pukita ympäristö. Katsokaa, on kyllä rumaankaan rosonen ympäristö. Että se niinku sitä fiilistä on. Fiilistä on kohdentu välillä. Parhaimmillaan. Mitä se nyt jysättelee? Me ollaan vielä lähekkäistä paikkaa. Tylsä on köyhän kärki jo muutenkin ja se teille ihan pinta. No. Ei turhaa ole. Passiivinen vastarinta. Eipä. Keskivartalo. Osu. Nyt mulla pitäisi tuolta hemmetin hapousta käydä hakemassa se, mitä ikinä se legendaarinen sitten puhutti. Ai niin, meillä on se uusi hemmetin ihme kippari. Ottaisikohan se, että uutta jännittävää jännää. Tää on kahtu. Tulemme sen verran vajan satteiden ottaa. Synth left arm. Grants additional strength to higher your rats. Glowing CKR ihan selvästi. Glowing CKR. Noobi lähtisi ilman Glowing CKR settiä. Täyttä settiä niin sinne. Tässä mulla niin, ainoastaan rat away. Ajatus katkoo enemmän kuin virtasuiku. Jättekää kommentteihin. Täällä eikä jättäkään kohdasta. Tämä nyt tässä syöstä. Ehkä mulla on sitä juomista. Mikäs toiminta täällä on menossa? Kylmän rauhallisesti. Ei edes esittänyt, että olisi nähnyt minkäänlaista vaivaa. Tää nämä on. Amatööritunti. Tunaritunti suomeksi. Nahkaa varjelivettää ja lihaa. Eivätkä edes omaa se. Blue Butting Helmet.
Hancock. Haluatko näitä mennä luuttaa sinutkin vai? Switchblade. Miten se yksi jäi, mutta täällä on joku... Eikä tämä nyt ole se halli. Custom House Tower. Käytinköhän meillä täällä sisällä joskus. Muista, että mä oon kyllä mennyt tästä ohi. Kurkistit. Ei, mutta rupee kurkistelemaan korvan takana. Vähän niinku myös käyty täällä, mitä hittoa? Silver Shroud Radio. No ei me ainakaan on kahleista tätä paikkaa vapautettu kyllä. Toisaalta kuolleiden määrästä voisi päätellä, että on käyty. Mutta mä luulen, että ne on saattanut kuolleen olemassa. Tuosta kalsarikeikaria kyllä en ole nähnyt. Tuo on kyllä niin semmoinen näkyy, mikä jää ikuisesti mieleen. Toisaalta tuo liha-arko. Turparullalle ja rullatasku. Mitä tässä muuta on kuin ettei näy? No on me sitten varmaan selkeä. Mikä vitsi tässä nyt? Onko tämä joku huumoriasia? Tuossa on täällä yksi tämmönen huone. Iso valtava rakennus. Sinne pääsee sisälle ja kaikki. Ei siinä kuin se yksi pikku etuhuone. Se on tuulikaappi. Kai te nyt muuta mallinnatte kuin narikan siihen paikkaan. No ei, mutta sinne pääsee sisälle. Hei, tuon lattaustaulut vie enemmän aikaa kuin se paikan luuttaaminen ja tutkiminen. Täältä niinku kettuit. Että sano, ei. No niin, alkaiskohan se riittää. Todd Howardin henki johtaa sinään. Jaha, hyvä. Asia. Kupistur asia. Meisseli. Sano meikä lapsena. She is indeed liking it quite a bit. Tuossa on välillä painaa tallennusta. Oispa Aqua Girl in Aqua World. Would be fantastic. To float like plastic. No, onneksi on tämmönen parkour-skilli ja ketterä, mistä tässä. Mä voin vaikka tuolla renkaalla. Katka. Jottakin kommentteihin. Uskotteko, että päästään tuohon. Tai ehkä peukalo riittää kyllä tuosta. Ui vitsi, tuo hieno tuo vesi-efekti. Mikä kumma. Ei tuommoisia ollut niinku 9 vuotta sitten, kun tämä peli on tullut. Tulevaisuuden teknologia. Toisaalta, kun katsoo tuota lintua, niin... Mä silleen se niinku oma aikansa tuote kuin. Saakka päästä kärsimyksistä. Ellei tämmöisessä epäterveellisessä todellisuudessa. Malt. Täällä meillä on maltaita. Mahtavaa. Tuolla on munia, niistä minä pysyn kaukana. Eikä nyt mitään kommentteja sokiposlinnan munan asioista. Jos haluat jättää kommentin, niin jättäkää ihmisen. Minä en koskaan siihen. Kuka se siellä? Onko tuo poju vai ihminen? On se vähän tavallaan molempi. Yllättävää. Fallout 4 on niitä harvoja pelejä, missä niin voi sanoa. Jotenkin jännempää, kun ei tule ketään vastaan. Tätä monet pelintekijät niin ei tajua. Tuollaisia, jotka suunnittelee näitä avoimemman pelejäkin.
Ei vielä ahtaa niin kuin Witcher 3. Sä oot vain 50 metriä niin metässä mennä ilman, että siellä tulee jonkinnäköinen mörkö tai susilauma vastaan. Ei ne mörrät ole mitään myyttisiä. Ne on heitto... Kauppareissulla ei nähdä kolme erilaista satana, jotta nojuttua henkeä ja raadosyöjiä ja susia. What? Onko tuo lintu just meille lapsen äänen? Kato. Sano juttu. Suojelee tuo. Tuo oli se puhuva. Älä päästä karkuun. Miksi se tuo? Ihan varmasti sanoo äsken jotain. Ootoa. Ehkä se säteily alkaa niinku mädättää aivan. Molemmalla puolin kamera. Soki posliin on silmien takana ja ees. Mistä tuonne pääsee sisään? Hei, tämä on se... äijä sieltä hiton Diamond Citystä. Where did you see it? Big guy. Behind all those shipwrecks. It keeps peeking up over out of the water. Hey, do you think it's dangerous? It hasn't attacked anyone yet, but maybe it's just waiting. Ehkä se on sukellusmene. Have you seen more than just its eye? Nah, just the eye stalk. You know, like some bugs have. Every once in a while, it comes out of the water and looks around, like it's hunting for something. I bet it wants fresh meat, like us. Only then you'd have... You want it to attack us? Yeah, because then I get to see a cool fight. Jos sä tappelu haluat nähdä, niin... Missä sä sanot? Tuolla... Penneraavon takaa. En tiedä, haluanko myös sitten lähteä uimaan tuonne sen takia, että siellä on joku sukellus. Tai no tiiähän minä, ettei halua jotain heittää. Ehkä jos olisi joku muu kuin Soki posliino, niin se voisi oikeasti innostua asiasta. Soki ei ui yleensä. Ui se puhtaassa vaiheessa tietenkin niin normaali ihminen. Ei missä tämmöisen maailman alkuun jälkeisessä peessä. Hulluhan sitä olisi. Kai sä teot kääpiä, että se on alumiinia se astia. Turha mulla on selitti esitin, mikä on alumiini. Jos ei se jotain, mitä voi syödä tai panna, niin se ei tiedä. Tai syödä ja panna, niin kuin sitä useammasi. Mitä se kyllä tekee ironista kyllä alumiinin kanssakin, mutta se ei tiedä, mitä se tarkoittaa. Ollaan ihan niinku uudessa osassa kaupunki. Onkohan tää Gripsit vai Plassit vai mitkä tää on? Hatsit vai? Elsi vai? Ritvuli. Oho. Tuolla on ihan tommonen niinku teollisuusalue. Tämähän meni ihan GTA:ksi yhtä. En mä tiedä miksi vaan ootin, että Bostonissa ei olisi tommoista niinku teollisuussatamaa, mutta... Mutta jotenkin se ei mikään valtava alue, mutta toisaalta aika vaikuttava näkö. Ihan niinku eri... On oltu tuolla niinku keskustassa niin kauan pyöritty ja... jossa pikkumetiiköissä, että yhtäkkiä jännä nähdä tuosta niinku teollisuutta. On hienoja aika. Rikos ja hiljasta on kyllä tässä ollut. Ilta alkaa pikkuhiljaa hämärtyä tässä, eikä ihan niin pikkuhiljaa, vaan itse aika nopeakin, niin sinänsä pitäisi päästä jonnekin mestoille, missä tuota
ei jos ihan näin huono näkyvyys täällä niinku talojen tuntumassa ja muuta, niin ahistava, kun pimiössä voisi joku hiipiä siihen ihan nokaan, ettei sitä talon nurkan takaa koska tahansa. Folder? I already know her. Blue house dress. Housea, jos haluaa kuunnella, niin voi laittaa sen. Tälle. Huh? Can't run. Noin äkkiä, kun se tuli täältä. Pysy siellä. Sitten kuvaa. Tuossa on sulle renkulla. Sitten lähdetään ennen kuin tulee yö. Ennenkään yö yllättää. Me lähdetään alkaa olla jakso siinä. Siinä kohtaa myös, että Consumer Robotics. Kuulostaa pahaa enteiseltä, mutta ehkäpä se tarjoaa meille yösuojan. Siitä meillä on huomenna hyvä jatko. Ei siinä. Kiitos kun katsoit. Todella hauskaa. Ja tilaa kanava ja jätä kommenttia. Peukaloi video johonkin suuntaan, jos haluat. Jos et halua, niin tee se silti. Oikein mukavaa toimintaa. Mutta mikä tärkeintä, niin me nähdään sitten huomenna. Robottikaupassa. Hei.